Niin. Joo, mä menen vähän taakse. Yes. Yes. Ja NYT nyt. Joo, tiputti. Niin siis, sulla ei ole kaasumaskia. Niin mä just tajusin, että mulla ei ole kaasumaskia. Mut mä en ottanut itse asiassa pahasti tota. Mä pystyin ottaan aseen ja ampuun sitä, vaikka tossa oli kaasua. Okei, okay, seuraavaksi älä mene kaasute.